Viime jaksossa seikkailtiin Aspöössä ja seuraava kohde on Bränssär, mutta matkalla joku miehistön jäsenistä jouduttiin vapauttamaan tehtävistään. Meillä on tänään ilmeisesti silleen, että eilen iltana yhdellä miehistön jäsenellä on mennyt vähän ilta pitkäksi ja tänään sitten semmoista huteraa oloa, mikä näkyy tässä ohjauksessa aika pahasti. Se on tää meidän autopilotti, että se veivaa tälleen laidasta laitaan ja ei tarvitsisikaan ajaa suoraan. Tästä ei tule yhtään mitään. Tämähän on ihan rossua hommaa. Mut mulla on onneksi varaosia tuohon autopilottiin. Mulla on tommonen yksi vara-autopilotti täällä näin. Ja mä aina asennan sen tähän tolleen noin. Ja mä otan ton toisen pois. Se on vähän vähemmän juomista. Se toimii kumminkin paremmin. Sen viemänä saavumme perille ja satamassa niin hyvin tilaa. Bränssär on viime vuosina pystytetty yksi uusi rakennus, missä satamatoimisto ja kahvila sijaitsee. Tämä punainen rakennus on tarinan mukaan alun perin nauvolainen rakennus, joka on pala palalta siirretty nykyiselle paikalleen. Kot. Isoja. Kukko kiekuu. Ja mehevät näköisiä. Oh. Siitä olisi rintapalaa kuule. Grilliin kerraksi. Yy, kun siellä on likainen pylly. Aha. Siellä on kukko. Kukko on kukkiolla. Siellä se kaivelee. Mitä sulla on naamassa? Puhastuspiim. Oho, tuli vähän paljon. Paikalliseen luontopolkuun kannattaa aina tutustua ja kuulimmekin, että näkemisen arvoista on metsässä oleva laavu, josta on hienot näköalat. Thank you.
Yllättäen törmäsimme matkalla jonkin sortin viikinkien action-puistoon, missä pystyy heittämään kirvestä, ampumaan jousipyssyllä sekä isommalla ryhmällä voi harrastaa värikuulasotaa. Tämä oli yllätys, mutta valitettavasti ei päästy kokeilemaan. Aika hieno laavu. Oh. Mut on pieni. On. Sitten isommankin olisi voinut tehdä. Mut tota ei ole näköalalla pilattu. Tervetuloa vaan kaikki tänne sitten. Oliko se 40 vai? 40 yö lakanoineen. Lakanoineen. No mut hei. Hotellista joutuu maksaa enemmän, et miksei. Niin. Tänne vaan. Romanttiselle yöpymiselle. Myös täällä melko rauhassa olla. Ja... Niin. Hieno paikka. Sitä, että mikä alue se on. No mikä sulla on? No mulla on toi Turun saaristo. No niin, Saaristomeren saunoissa tällä kertaa on sitten Prenssäärin sauna ja se on tämmönen tupa. Tupamainen tässä on joku, jos tommosilla suht tuoreilla lakanulla voi nukkua siinä. Ja kalsarit on unohdettu sinne. Täältä löytyy, onks tänne vaan, täällä on valotkin vielä. Täältä löytyy sauna. Se on sauna. Pimeä sauna, mutta odotukset on nyt kovat tälle näin. Onks tänään kiehuvaa vettä? Eilen vähän keiteltiin vettä tuolla Aspössä vähän. No niin, ja sit meillä on täällä nyt Saaristomeren saunoihin evänä. Siis kato kuinka paljon. Itse tehtiin näkkäriä. Ihan sairaan hyvää. Sairaan hyvää. Sekä Rosal Amber Ale. Okei, näillä eväillä. Täällä Prenssäärissä on kaksi eri saunaa. On tämä pikkusauna ja sitten on tuolla saaren toisella puolella isompi sauna. Ja laituriparlamentti tuossa mainosti, että se on Saariston hienoin sauna, mutta
se jää tällä kertaa näkemättä. Se jääkö sitten omaan tulevaisuuteen. Eli huomenna aamulla, jos me päästään hiippailemaan vähän ikkunalla pitiraileen. No ei pilata jännitystä sillä, koska se täytyy olla oikea tilanne. Se maksaa 35 euroa tunti. Tää pienempi sauna 20 euroa tunti. Piheys iski nyt, mutta jätetään jotain tulevaisuuteen. Mä joudun pistämään nytten Dermosilin näytepakkauksesta meikkivarretta naamaan, koska mä poltin naamani eilen niin pahasti tuolla merellä, ja meillä ei täällä tietenkään ole aurinkorasvaa, kun se unohtui kotiin, ja tää sattuu olemaan ainut, missä on jotain suojakerrointa edes, joten hätä ei lue lakia tämä. Täytyy nyt vaan sitten pistää tätä tököttiä nassuun. Voi voi. Tuliko hyvä? Aika hyvä tuli. Mitä Routsi? Onko sulla kylmä? Niin, nyt lähdetään kotio kohti. Niin, nyt alkaa tämä miniloman viimeinen purjehdusmatka. Brensääristä takas Väärämaan kotisatamaan. Niin. Pistäs Rollo pelastusliivit päälle tosta. Varpu purjehtii ihan täysin itsenäisesti täällä. Tämän miniloman päätökseksi pääsimme jatkamaan matkaa jälleen myötäisellä tuulella kotisatamaan. Selvästi kevät oli puhjennut luonnossa ja toiveet kesästä heräsivät. Siinä välissä Varpu ehti vähän polttareitakin suunnittelemaan. Kerrottako, että Alastaro ei päätynyt juhlapaikaksi? Lisää kahvia, puuroa, pieneen. Täällä on palvelutalo Loihin koti, tämän lounaan. Ja se on vanhusten päivä, joka toinen keskiviikko. Okei. Sitten on Alastaron kebab-pizzeria, kalaa torilla, sepoilla, R-kioski ja kotona. Hei, Alastaron kuulostaa mielenkiintoista. Kato tätä purjeminen määrää. Täällä on kymmenittäin purjeita joka puolella. Mä oon mennyt kotiin niin kuin mekin. Noniin, nyt me päästiin tänne kotisatamaan taas. Ja tässä näkyy hyvin tämä uusi yhteysalus Stella. Se on pieni, mutta kiikkerä ja kova kulkemaan. Se on hieno. Tilaihme. Tilaihme. Puoli upoksis menee, kun me tuodaan tänne yhden purjehdusreissun komaat mukana. Upea päätöspäivä tälle reissulle. Täällä on niinku kesä. Täällä on niinku kesä, ja nyt mä rupean pyyhkimään tätä mun meikkivoidetta pois naamasta. Nyt saa riittää. Heippa rallaa.